Mä oon Pokelan Suvi. Mä oon Kokkolasta tuolta Keski-Pohjanmaalta kotoisin. Mä oon terveydenhoitaja ammatiltani ja työskennellyt lähinnä tuolla neuvola- ja kouluterveydenhuollon maailmassa ennen näitä opintoja. Ja mä oon tosiaan ylioppilaaksi tulon jälkeen pidin välivuotta ja sitten opiskelin terveydenhoitajaksi. Ja ennen näitä opintoja ehdin olla semmoinen reilu 5 vuotta sitten terveydenhoitajan töissä. Mä oon opiskellut ylemmän ammattikorkeakoulututkintoa terveyden edistämisen koulutusohjelmassa. Opinnot on ollut mielenkiintoiset, ne on ollut haastavat ja todella niin kuin antoisat kyllä kaikin puolin, että vaikka aluksi tuntui, että ne oli raskaat ja semmoinen uuden opiskelumallin löytäminen oli hankalaa pitkän työelämä rupeaman jälkeen, mutta kyllä se siitä sitten lähti menemään ja loppu on mennytkin huomattavasti jouhevammin. Opinnon hyödyt on ollut aika monenlaiset. Mä oon saanut uudenlaisia välineitä työelämän kehittämiseen. Mä oon saanut paljon enemmän ja laaja-alaisempaa näkemystä siitä, että miten niitä työelämän prosesseja voi kehittää, mihin suuntaan niitä pystyy viemään. Ja kyllä mä niin suuremmaksi hyödyksi kuitenkin laitan sen oman henkisen kasvun ja sen itsevarmuuden, minkä on saanut siitä, että pystyy opiskelemaan ja saa ihan hyviä tuloksia aikaan. No silloin vielä, kun mä olin neuvolatyössä, niin silloin mä pystyin tekemään sellaisia pieniä kehittämistehtäviä, joilla saatiin niitä neuvolaprosesseja vietyä eteenpäin, kuten esimerkiksi ryhmäneuvolarunkoa ja vastaavaa. No onhan se haastavaa, ei sitä käy kieltäminen. Pienten lasten äitinä niin joutuu tekemään iltaisin töitä ja välillä sinne pikkutunneillekin, mutta toisaalta se on antanut myös sitä omaa aikaa ja sitä, että ei ole pelkästään äiti, vaan voi myös kehittää sitä omaa itseään siinä työelämässä samalla.